Hei! Games on suosittu Illuminati-videoista. Ja hän väittää, että monet suomalaiset YouTubettajat ovat Illuminateja. Mutta sitten tutkin asiaa, ja tulin siihen tulokseen, että Games on Illuminati. Vai ette usko? Annas kun kerron. Älä tyrmäänny, sillä luvassa on voimakas totuus. Mikä sana rimmaa sanaan Games? Aivan oikein, hurrikaanes. Mutta miten se liittyy Gamesiin? En tiedä. Mutta on myös toinenkin sana, joka rimmaa sanaan Games. Seiklahes tunnetaan myös nimellä Jaakko Parkkali. Jaakko on YouTubaaja. Jaakolla on 124 561 tilaajaa. Ja Gamesilla on 32 282 tilaajaa. 32 282 miinus 124 561 on 92 279. 9 plus 2 plus 2 plus 7 plus 9 on 29. Games ja Jaakko Parkkali on kaksi ihmistä. 29 jaettuna 2 on 14,5. Games on tehnyt 6 Illuminati-videota. 14,5 jaettuna 6 on 2,4. Hyvä on. Myönnän, tämä on huono johtopäätös. Gamesin viimeisimmällä Illuminati-videolla on Arttu Lindeman. Games Arttu Lindeman ja Jaakko Parkkali on 3 ihmistä. 3. Kolmio. Illuminati. Kaikki sopivat yhteen. Kolmio. Kolmiossa on 3 kulmaa. Illuminatin logo on kolmio. Gamesilla on 3 kanavaa. OMG. Siinä kuulitte. Games on Illuminati confirmed. Games, tilaa minut. Ja mainosta minua, koska tarvitsen paljon tilaajia.